Tänään teemme Little Bits rakentelusarjasta oman varashälyttimen. Otetaan ensin siihen se virtalähde. Onko se valmiina jo? Joo, tässä. Hyvä. Ja sitten tarvitaan jonkinlainen tämmönen äänikytkin, joka kytketään magneetilla paikalleen ja sen jälkeen laitetaan siihen valo. Ja ajatuksena, että kun ääntä kuuluu, niin valo syttyy. Tätä virta ensin päälle. Ja napsautuksesta syttyy. Toimiko ihan äänestä? Vaan jos siinä on lähellä. Kokeilkaas sanoja. Huuda lähellä. Hyvin toimii. Tehostetaan vielä tuota valoa myöskin tuollaisella värinällä, eli liitetään sinne tuollainen oma vibraattori. Katsotaan, mitä nyt toimii. Hyvin toimii, on olla vaan siinä kannella. Niin. Mutta nyt se ei sammu ollenkaan, koska se pitää itsessään ääntä. Eli tarvitaan siihen yksi kytkin vielä, josta se voi sitten sammuttaa. Niin laitetaan se sinne ihan väliin, sinne pinkkien väliin, niin saadaan se hiljaiseksi. Ja painetaan kytkimestä. 3 sekuntia. Ollaan ihan hiljaa. Nyt näyttää hyvältä. Ja siitä kytkimestä saa sen sitten myös hiljaa.